huomenta, Sanni. No huomenta. Pitkästä aikaa taas Forssan torilla. No ei niin pitkästä aikaa, ei siitä ole kuin varmaan viikko. Viikko, hyvä. Mitä sä ostit silloin? Herneitä. Arneita. Joo, niitä tulee tuossa juhannuksen jälkeen aina, niin mä oon sitten ihan ensimmäisenä jonossa. Hyvä, ja sä ostat nimenomaan näitä lähiherneitä. Joo. Sä varmistat sen aina. Varmistan sen aina. Hyvä. Tehdään tämmöistä ihan uutta sarjaa, kun tavataan torilla, koska Forssan tori on tietysti mennyt kaikille forssalaisille äärettömän tärkeä asia. Ja sehän on oikein paljasjalkainen forssalainen. Kyllä. Syntynyt nafti 30 vuotta sitten. Niin, vähän vajaa. Vähän vajaa, niin mä menen, että joo, se on nafti. Laitetaan tuolla lohjalainen sanoa tämän joukkoon, mutta se on forssalaisia ja onko se myöskin pesun kestävä forssalainen? Kyllä mä omasta mielestä on, mutta sitten ihan hyvä tuntumaan noihin naapurikuntiin, kun mun isä on Tammelasta, äiti on Jokioisilta. Joo. Minkiöltä, niin sitten on tavallaan ja mummolla on Lounaishäme tuttu. Teurolaisten. Joo. No niin, mä muistan, että siellä on. Jos vielä kelataan se sun taustaa sillä tavalla, okei, koulu täällä, ylioppilas täällä. Joo. Ja sitten sä lähdit opiskelemaan valtiotieteitä. Joo, valtiotieteitä lähdin Helsinkiin ja sosiaalipolitiikkaa ja valtio-oppia pääasiassa. Ja. Mutta mä en ole sillä täyspäiväinen opiskelija oikeastaan ollut kuin ihan pari kuukautta, että mä sitten työelämä vei mukana ja mä olin toimittajahommissa. Ja hyvän perinnön saanut täältä Forssalehen ajoilta, että ollut kesätoimittajana. Niin mä olin Iltalehdessä toimittajana ja sitten mä olin Tukholmassa kirjeenvaihtajana 1,5 vuotta. Hieno aika. No. Ja sitten mä palasin uutispäälliköksi, kunnes sitten kerran puhelin soi ja Alexander Stubb soitti, että Alex tässä terve, että tarvitsisin lehdistöavustajan, että lähdetkö. Ja mä sanoin, että joo, lähden, ja se oli sillä soittu. Ja, se oli lyhyt työhaastattelu. Se oli aika lyhyt, joo. Se oli siinä, ja sitten alkoi se niin kuin mielenkiintoinen haaste, että mä pystyin yhdistämään mun sen jo aiemman mielenkiinnon kohteen, eli tämän yhteiskunnalliset asiat, ja sitten toisaalta se mediatuntemuksen, mikä oli ehtinyt kertyä, niin se oli todella hieno aika Aleksin kanssa kiertää maailmaa ja nähdä paljon asioita, ja samalla olla niin kuin siinä ytimessä, että nähdä se politiikka läheltä. Ja mä olin aikaisemmin ollut sitten erilaisissa järjestöjutuissa lukioaikoina jo täältä. Mä aina ajoin Turkuun ja Helsinkiin kokoustamaan lukiolaisten liiton puolesta. Et mä olin siellä varapuheenjohtajana ja valtakunnallinen lukiolaisten yhteinen järjestö. Mm. Ja oikeastaan niiltä ajoilta, sieltä lukioajoilta ja lukiolaisten liitosta, ne kontaktit ja ne ihmiset, joita niin kuin ystävyyssuhteet, mitä silloin syntyi, ne on mun työkavereita nyt. Eli sieltä on todella moni noussut erilaisiin avustajatehtäviin ja sitten toisaalta nyt eduskuntaan. Ja eduskunnassa meillä on tämmöinen 80-lukuverkosto. Eli kun edellisellä kaudella oli yksi, no oikeasti silloin kun valittiin oli kaksi, niin alle 30-vuotiaista kansanedustajaa, niin nyt meitä on 10. Ja meillä on tiivis porukka ja me tunnetaan toisemme jo entuudestaan ja me nähdään paljon. Et se on nyt Turussa tulevana viikolla. No niin, hyvä. Ja tämä kansanedustaja ehdokkaaksi lähteminen oli aika semmoinen luonnollinen jotenkin jatko sille, mitä oli tehnyt. Se oli varmaan yllätys aika monelle, mutta ei varmaan ihan mun lähimmille ystäville ja tutuille, että mä sitä halusin. No nyt kun se projekti onnistuu, niin miten sä kuvittelet, mitä sä nyt voisit tehdä tavallaan meidän forssalaisten hyväksi tuossa asemassaan siinä kuitenkin on kysymys, eikö totta? Joo. No tietysti tämmöisiä konkreettisia hankkeita, niin kuin se kakkostie, mistä paljon puhutaan. Ja on sitten ne pidemmän tähtäimen suunnitelmat, mitä liittyy tähän ylipäätänsä tähän niin kuin Forssa, tämän Helsinki-Forssa-Pori-väylän kehityskäytävän kehittymiseen ja erilaisiin junaratahankkeisiin ja mitä kaikkea niin kuin ideoita vaan tuleekaan. Mutta sitten toinen on se, mikä näkisi, että on aika iso ja tärkeä asia, on myöskin se, että pystyisi luomaan niinku siltoja ja kontakteja tältä seudulta, tämän seudun esimerkiksi yrittäjiltä, elinkeinoilta, kulttuurilta tuonne valtakunnalliselle tasolle ja sitä kautta sitten hyödyntämään tämän seudun hyväksi, että saataisiin myöskin uusia tuulia tälle seudulle tulemaan. Ja yksi on esimerkiksi nämä uusiutuvaan energiaan liittyvät hankkeet, mitä täällä on, niin mä luulen, että siinä pystytään tekemään paljon yhteistyötä. Ja sitten ihan sen toiveet, mitä tulee täältä seudulta. Ihmiset ottaa yhteyttä ja kertoo. Ja näitä on jo tullutkin paljon. No joo. Teitä pyytämättä synny. Niin, tavallaan niin, ei tiedä, mikä niinpä on tarve. Niin. Ja se on ihan yksi syy, miksi kannattaa istua Forssan torilla, että täällä tulee aina ideoita. täältä kuulee, mitä meiltä muuttuu. Niin, niinpä. Mutta mitään meillä ei ole liikaa, eikö vaan? Ei ole liikaa. Okei. Muistan, kerran me oltiin täällä torilla, sä toit semmoisen opiskelijajoukon, teitä oli varmaan parikymmentä.
Joo, joo. Mä aina sitten muistan lämmöllä sitä, että mä oon harvoin niin fiksua jengiä täällä tavannutkaan. Aina se on kiva. Se oli siis sen konsepti, se oli oikein tällainen suunniteltu niin kuin ryhmämatka. Joo. Et mä ihan kaveriporukan kokosin eri puolilta Suomea ja se oli tällainen Forssan tarkastusmatka. Just joo. Ja ideana se oli, niin kuin, teemana oli, kun oli nyt sattumoisin vähän tällaista asioista kiinnostuneet ihmisiä, niin se oli tällainen Forssa-Suomen poliittisen historian keskiössä. Ja tämä jostain syystä nauratti niin kuin näitä ihmisiä kauheasti, että nyt me mennään niin kuin jonnekin Suomen poliittisen historian keskiöön. Mutta ei se ollut itse asiassa niin kuin kaukaa haettu ollenkaan. Et meillä on kuitenkin täällä vahva historia, että sosiaalidemokraattinen puolue syntynyt, kuuluisa Forssan kokous ja sitten toisaalta Koijärvellä. Isotalon Jari vei meidät sitten sinne rämpimään Koijärvelle. No niin. Tutkimaan niitä niinku. Ette mitään kahlehommia siellä tehneet sitten? No ei tehty kahlehommia kyllä. No, me jätettiin ne hommat sitten ihan toisille hommille. No okei. Okay. Musta tulee kiva tää sun teemas, kun meillä puhuttiin ihan tässä yleisesti torillakin tietysti siitä, että on pikkukakkonen mukana näissä vaaleissa. Ja sitten siinä kävi ihan niin kuin pidin käydä. Joo. Mä huomasin, kun mä katsoin tota sun vaalitulosta, mä olin hämmästynyt siitä ääniväärästä, minkä sä sait Lahdesta. Joo. Ja itse asiassa Lahdesta ei mennyt yhtään kokoomuslaista edes läpi, vaan Sannikraan tuli ja vei lahtelaisilta sen paikan, joka meille kuulki, eikö niin? Joo, no kerran näinkin päin. Miten tämä on niin kuin luotu? No se oli, meillä oli tosi hyvä kampanja ja siinä oli paljon aktiivisia, innostuneita ihmisiä mukana, myöskin Lahdesta. Joo. Mutta pääpaino oli tietenkin täällä Forssan seudulla ja täällä oli upeita ihmisiä, jotka lähti. Me aamulla startattiin auto tosta ja lähdettiin Cafe Sannista, Torikeskuksesta, lähdettiin Lahteen kampanjoimaan todella monena aamuna. Mutta sitten sen lisäksi niin mä ajattelin sen kampanjan tekemisen niin, että kun kaikki sanoi mulle, että siinä tämän Kanta-Hämeen ja Päijät-Hämeen välissä on semmoinen Berliinin muuri, että sen yli ei kukaan mene. Turha edes kampanjoida tuhlata rahojansa siellä. Niin mä ajattelin, että se ei voi olla niin, että pakostikin Lahden kokoisesta kaupungista löytyy sellaisia ihmisiä, jotka ajattelee asioista samalla tavalla kuin mä, että ajattelee niin kuin mieluummin tulevaisuuteen päin ja vähän kansainvälisesti ja hakee niitä uusia vaikutteita ja tämmöisiä liberaaleja ajatuksia. Niin, mä sitten tein semmoisen sisältökampanjan sinne, että mä luulen, että siellä oli aika moni, joka äänesti mua jonkinlaisena vastavetona sille perussuomalaisten nousulle. Miltäs nyt tuntuu kuuma asfaltti? Nimenomaan kakkostien asfaltti. Sieltä se tuli nytkin. Joo, sitä pitkin bussilla tullaan aina ja puoli ja toisin. Mutta siinä on nyt vähän sellainen ihan oikeastaan aika hyvä tilanne, että se hallitusohjelman kirjaus näistä tiehankkeista on, siinä on, todetaan, että keskeneräiset hankkeet tullaan viemään läpi. Joo. Ja mehän tietysti haluamme laskea niin, että kakkostie on kesken ja sehän on kesken. No. Et tällä hetkellä siellä on alkanut nyt harvennukset siinä pientareilla tuossa Forssa-Karkkila välillä, että saataisiin sitä levennystä aikaa. Siihen on se 3 miljoonaa euroa varattu lisätalousarviossa viime vuonna. Mut nyt käytännössä täytyy vain tehdä töitä sen eteen, että se kakkostien loppuraha löytyisi sieltä talousarviosta syksyllä. Ja kumminkin se sitten tietysti painottuu tähän Karkkila-Forssa-väliin, koska Karkkilasta Helsinkiin nyt ei niin hirveitä ongelmia ole sille tavalla. Joo, se on oikeastaan se 80 kilometrin nopeusrajoituspätkä siinä, just mikä on liian kapea. Se on paitsi liikenneturvallisuuskysymys, niin myöskin sitten liikenteen joustavuus. Että kyllä me lähdetään siitä, että on valtatie, niin kyllä siinä pitäisi pystyä 100 ajamaan. Joo. Muuten se on aika kohtuutonta meille forssalaisille, kun liikenne... Talvella voidaan mennä hiljempaa. No talvella voidaan mennä hiljempaa, totta kai. Mutta periaatteessa joo. Ja sä oot täällä laulannut itse asiassa aikoinaan niin aika monenkin bändin kanssa. Joo, joo. Ja sä teitte semmoisia koulumusikaaleja jossain vaiheessa. Joo, silloin kouluaikoina meillä oli useampiakin sellaisia projekteja. Joo, siinä oli Jussi mukana tietysti. Joo, ja oli. Kaija oli mukana. Kaija tietysti kanssa, joo. Ja sitten noita hyviä laulajakavereita. Mutta nyt meillä on oikeastaan se perinne, mikä jatkuu ja säilyy, niin on ne joulukonsertit. Toivio Lauran kanssa no, ollaan tehty kanssa, niitä, joo. Ja kyllä se perinne jatkuu. Miltä susta sitten Forssan asema ja tilanne näyttää tällä hetkellä? Me valtakunnalliset. Puhutaan nyt ensin valtakunnallisesti, niin ei tehdä kansainvälistä politiikkaa Forssassa vielä. No se on, me ehkä niin kuin meillä olisi varmaan tsempattavaa ehkä omissa asenteissa ensin. Et me ei olla kauhean hyviä kehumaan omaa kotiseutuamme. Päinvastoin se vähän niin kuin kuuluu forssalaisuuteen, että ollaan vähän sellaisia, että me kaikki nyt on niin viimeisen päälle muuta. Mutta itse asiassa niin kuin tilanne täällä on mun mielestä aika hyvä. Meillä on positiivisia tuulia. Kaikki tietää meidän historiaa ja ne vaikeudet, mitä on ollut, rakennemuutokset, mitä on tapahtunut ja ongelmat 90-luvun alussa laman myötä ja muutenkin. Niin
Mutta nyt meillä on esimerkiksi tämä Vihreä Forssa-hanke. Meillä on paljon ympäristöteknologiaa, paljon tällaisia uusia alkuja. Niin mä oon aika luottavainen, että jos me kaikki vaan niin kuin ymmärretään niiden mahdollisuudet, mitä niin kuin siinä on, niin se vie Forssaa hyvään suuntaan. Voitaisiko puhua oikein Forssa-ilmiöstä? Niin, vois puhua. Ja sitten se, että olisi tärkeää, että tultaisiin niin kuin hyvin toimeen myös tässä niin kuin kuntien välillä. Lounais-Suomen kuntien välillä. Että nytkin kun yhteistyötä viritellään se hyvinvointikuntayhtymän pohjalta ja sitten toisaalta meillä on nämä keskustelu siitä valtakunnallisista kuntarakenneuudistuksesta, mikä väistämättä jollain tavalla tulee koskemaan myös Forssan seutua. Niin silloin mun mielestä henkilökemiat on aika tärkeitä, että kun yhteistyötä rakennetaan. Että jos toisen naama ei miellytä, niin ei siinä paljon yhteistyötä halua rakentaa, mutta että pitää olla niin kuin molemmin puolin toimia välit. Ja kyllä se mun mielestä näin onkin ollut, että kyllähän me ollaan tämä niin kuin aika yhtenäinen alue, työssäkäyntialue tässä, seudun kunnat. Joo. Ja onhan sitä nyt tämmöistä jopa ihan yhtymistä väläytelty ja väläytelty. Oikea keskustelu on kuitenkin sit niistä palvelujen järjestämisestä. Ihan varmaan, joo. Et miten, ja se, että edellyttääkö se, että meillä olisi hyvät toimivat palvelut niin kuin kattavasti koko Lounais-Suomen alueella, edellyttääkö se kuntien yhdistymistä, niin se on se keskustelu, mitä kyllä pitää käydä. Se itse asiassa pitää lähteä siitä, että miten me pystytään rahoittamaan ja ne palvelut, niin ne säilyy lähipalveluina, että ihmiset pystyy kohtuullisen matkan päässä käymässä terveyskeskuksessa käymään. No, se on totta, joo. Eikä se toiselle puolelle, niin jos ei pahenna nimimiestä, niin ei kai se nyt sitten kaupunkiakaan pahennut vaan päinvastoin, että se on sivuseikka. Niin on. Se palveluistahan siinä on kyllä toki kysymys. Kyllä, ja meiningistä. Ja meiningistä ylipäänsä. Ja Forssahan meillä on meininki yleensä aika kiva. On. Tällainen... Täälläkin katsoo ympärillensä, niin ei nämä ihmiset kauhean ressaantuneilta näytä. Ei. Ja sitten totta kai nyt on maailman paras aika vuodestaan tämä. No on joo. Kesäaika, tori on kauneimmillaan ja luonto kauneimmillaan, ettei siinä. Mä aika paljon kierrän nyt kesätapahtumia ihan koko tässä Hämeen alueella. Joo. Pyrin käymään, että nyt mä oon menossa Lahteen huomenna. Ja sitten mä meen Turkuun itse asiassa viikonloppuna sinne tapaamaan. Meillä on siellä porukkaa koolla. Ja sitten kyllä mä sitten lyhyen lomareissunkin ajattelin tehdä Artun miehen kanssa tonne Kroatiaan. Joo. Oikein hieno. Ja sitten syksyllä taas Sorvin ääreen sinne Pylvästaloon. Kyllä joo. Kyllä meillä alkaa istunnot vasta syyskuun toisella viikolla, mutta kyllä mä huomasin, että tuossa elokuun puolivälistä alkaa olla aika lailla mulla kaikkia jo seminaareja ja tämmöisiä tapahtumia, missä sitten on jotain roolia. Mutta mä oon aika lailla nyt innoissani. Tämä on uusi haaste ja hieno tehtävä, niin en mä ole kauhean rasittunut. Päinvastoin mä vaan toivonkin, että pääsisi jo hommiin ja varsinaisiin töihin käsiksi. Hyvä. Mitä kun penkki lähti, mä olin jemmannut tähän penkille tämmöisen paidan, jossa on tavataan torilla. Aivan uusi kuva. Ja sitten tässä heti tuntee, siinä on meidän pumputtava kaivo ja siellä on meidän kirkko ja siinä on meidän tämä miljöö. Eli tämä on hyvin tämmöinen niin tavallaan rajattu. Siinä on, voidaan kuvitella olevan teatteritaloa ja niin edelleen. Niin, muistoksi tästä aamuhetkestä, niin kyllä. Katsotaan monessako kesätapahtumassa, kun nähdään sitten mediassa kuvia susta, että niin, kuinka että monessa paikassa kyllä. Tavataan torilla. Silloin pitäisi lukea vielä, että Forssan torilla. No sen sun täytyy aina sanoa. Niin, mun täytyy varmaan kertoa aina. Ja sitten se, että kyllä sut leimallisesti tunnetaan jo niin forssalaisena. Niin, niin totta. Luotetaan siihen, kun sä aloitat yhteislausuna, taas yhtiölaulua, niin sitten käy ilmi se, että Forssan torilla. Kiitos, hei. Kiitos, tämä oli kiva sessio. Hauskaa, että tämä torikahvila tässä toimii. Tämä on hieno. Tämä on tosi hieno. Tämä on tosi kiva. Toivotaan, että forssalaiset lähtee liikkeelle. Joo, hienoa. Kiitos. Kiitos. Hyvää kesää. Samoin. Moi. Moi moi.